tästä lähtee verkkouutisten tämänkertainen debatti. Tervetuloa, hyvät debatoijat, eli Katleena Kortessua, tietokirjailija. Kiitos. Ja sitten Maria Pettersson, journalistilehden päätoimittaja. Kiitos. Ja tänään puhutaan journalismista. Tässä on pohjalla oikeastaan, Katleena, sun äskettäin julkaistu kirja Journalismin kuolema. Ja nyt tietenkään tai voi olla, että suuri osa katsojista on sen lukenut, mutta siltä varalta, että ei ole, niin mä kysyn ihan alkuun, että mikä on tavallaan sun perusväite tässä kirjassa? Sillä tavalla, että katsojat pääsivät vähän messiin, että mitä väitetään? Joo, perusväitehän on tietenkin se, että no media tarvitsee mediakritiikkiä, kirja on mediakriittinen, ja mä yritän epätoivoisesti pelastaa Suomen polarisaatiolta, ja mä pelkään, että media luo ja lisää polarisaatiota. Ja mun kirjan tavoitteena on ehkä vähän herättää se, että hetkinen, me saatetaan uutisoida asioista vain toisesta näkökulmasta eikä toisesta, ja mä toivon, että me havahdutaan huomaamaan ne näkökulmaerot. Niin meinaatko, että meneekö se logiikka näin, että koska toimittajat ovat puolueellisia, voiko sanoa näin, niin sitten he kirjoittavat asioista vain yhdestä näkökulmasta, ja mikä se seuraus sitten, että yleisö pillastuu sitä, vai mitä tapahtuu? Ja niin, siinä on riski se, että ihmiset ei enää luota mediaan. Jos tulee sellainen olo, että tämä media ei vastaa sitä, mitä mun arjessa on, ihmiset menee toisten lähteiden pariin. Ja mua pelottaa se, että ne menee jonkin aivan jonkun halvatun huuhaa median pariin. Että sitten katsotaan jotain ihme salaliittoteorioita silleen, kun luotetaan niihin enemmän. Mm. Ja mun haave, se mitä mä siis kirjan lopussa totean, niin mun haavehan on se, että media olisi sellaista, että kuka tahansa voi lukea sitä. Oikeisto, vasemmisto, kristitty, ateisti lukee sitä ja toteaa, että joo, mä luotan tähän lehteen. Mm. Tai verkkosivustoon tai kanavaan. Minusta se olisi aika kova saavutus, mutta voi olla, mä oon idealisti. Mä kysyisin vielä tähän siis sellaisen, kun puhut mediasta, niin tarkoitatko sillä siis ikään kuin kaikkea saatavilla olevaa mediaa, jota on lehdet, radio, televisio, netti, vai rajautuu, miten se rajautuu? No kirjas mulla oli pakko rajata, en voinut kerta kaikkiaan käsitellä kaikkea. Mä aika pitkälti rajasin pois radiot ja audiovisuaaliset sisällöt, eli mun kirjahan keskittyy enemmän verkosta löytyviin uutislähteisiin ja sitten nimenomaan JSN:n alaisiin medialähteisiin, että eihän mä nyt mitään sosiaalista mediaa analysoi, enkä maallikkomediaa. Mm, eli voisiko sanoa näin, että siellä on sitten, onko Yle mukana kuitenkin siellä? Esimerkkejä on Ylestä, Hesarista, Iltapäivälehdistä, Journalistilehdestä, aika laajasti kaikkia, mitä verkosta löytyy. Okei, no kysytään sitten Marialta, että mitä sä oot mieltä tähän väitteeseen, koska olet siis Journalistilehden päätoimittaja, ja sulla on pitkä toimittajakokemus ja näin poispäin. Seuraat varmaan aika läheltä tätä. Niin allekirjoitatko tämän väitteen, että media olisi jotenkin, nyt tämä media, mitä on tässä tutkittu, niin yksipuolinen? No, väitteet journalismin kuolemasta ovat vahvasti liioiteltuja. Ja mä olen samaa mieltä siinä. Kuten kuuluisa siteeraus melkein kuuluu. Mä luulen, että ollaan jäljillä siinä mielessä, että kuten Katleena sanoi, niin monet tutkimukset osoittaa, että polarisaatiota on tapahtumassa. Ja tämähän ei ole mikään Suomen ilmiö, vaan tämä on globaali ilmiö, tai ainakin kaikissa länsimaissa nähtävä ilmiö hiljalleen. Ja sitten ryhdytäänkin jäljittämään, että mikä on syytä ja mikä on seurausta. Että jos esimerkiksi artikkeli, joka olisi vaikka 10 vuotta sitten tuntunut suurimmasta osasta ihmisistä aika neutraalilta, normaalilta tekstiltä, niin nyt kun polarisaatiota on tapahtunut, niin yhtäkkiä sitä samaa tekstiä luetaankin yhteiskunnan eri laidalla aivan eri lasein, ja se nähdään milloin todisteena siitä, että Iltapäivälehti on oikeiston hallussa ja äänen kannattaja, milloin sitten todisteena siitä, että kaikki toimittajat ovat punavihreitä. Mutta siis joka tapauksessa sellaista normaalia lehdistöön ja toki muuhunkin mediaan, mutta kuuluvaa näkemysten, mielipiteiden kirjoa tulkitaan mun mielestä nykyään vähän eri tavalla kuin ennen. Et on ihan normaalia, että vaikka yhdessä lehdessä voi olla erilaisia näkökulmia, mutta sitten jos itse on hyvin omistautunut vaikkapa jollekin aatteelle, niin sieltä niitä näkökulmia poimii ja ne osuu silmiin ja ne todistaa muka jostain asiasta, joka ei välttämättä ehkä sitten kuitenkaan ole totta. Jonkun verran meillä on kyllä tutkimusta siitä, että mitä toimittajat ajattelee ja mitä lehdissä
lukee, mutta ehkä siitä keskustellaan piakkoin. Mm. Onko näin, että jos ajatellaan ikään kuin tämmöistä, jos jaetaan mediasisältö tavallaan kahteen osa-alueeseen, toinen on tämmöinen raportoiva uutisjournalismi, jossa kerrotaan, että silta rakennettiin sinne ja työttömyysprosentti on tämä, niin siihen on aika vaikea upottaa mitään näkökulmia, ne on siihenkin voi, mutta se on tietysti vaikeampaa. Mutta sitten jos puhutaan tästä pelkästään mielipiteellisestä sisällöstä, eli kolumneista, näkökulmista, kommenteista ja niin poispäin, onko siellä jotain vääristymää, kallistumaa? Meillä journalisteillahan ensinnäkin on hyvin selvää, milloin kyseessä on mielipiteellinen teksti ja milloin kyseessä on niin sanottu vaikka uutisteksti. Ja meille, mä luulen, että tämä ero on hyvin selvä, mutta me ei aina olla ihan parhaita kertomaan sitä meidän lukijoille tai meidän yleisölle. Tästä puhuu Katleenakin kirjassaan. Et ensinnäkin tämä ero pitäisi tehdä hyvin, hyvin selkeäksi, riippumatta siitä, että mikä tiedotusväline on kyseessä. No sitten kun tarkastellaan pelkästään mielipiteellistä sisältöä, niin mun tiedossa ei ole mitään sellaista kattavaa tutkimusta suomalaisesta lehdistöstä tai mediasta. On olemassa jonkinlaisia pieniä yritelmiä. Esimerkiksi meillä journalistissa tehtiin sillä tavalla, että mekin kuunneltiin aika monta vuotta tätä puhetta, että on kallellaan jos johonkin suuntaan. Ja todettiin sitten, että no katsotaan nyt meidän resursseilla, että miten asia on. Ja sitten me otettiin eri tiedostusvälineistä, valittiin jokaisesta yksi kaikkein tuotteliain politiikan toimittaja, että otetaan Ilta-Sanomista se, joka kirjoittaa eniten, tai Iltalehdessä, joka kirjoittaa eniten, Yleltä ja se, joka kirjoittaa eniten, ja Hesarista näin. Ja sitten katsotaan isoa massaa heidän tuottamiaan tekstejä, mielipiteellisiä tekstejä nimenomaan, ja lasketaan sieltä, että millaisia näkemyksiä he esittävät. Tokihan me ei väitetä, että he on kallellaan toiseen tai toiseen suuntaan tai mihinkään suuntaan, mutta me voidaan vähän tarkastella sieltä, että kuinka usein he kirjoitti positiivisesti Sipilän hallituksesta, kuinka usein he kirjoitti negatiivisesti Sipilän hallituksesta. Sama sitten Antti Rinteen ja sitten Marinin hallituksesta. Ja kävi ilmi, että tässä pienessä otoksessa, tai no määrällisesti se oli suuri, mutta ei tokikaan niin kuin tieteellisesti kattava, niin kävi ilmi, että ensinnäkin negatiivista on paljon enemmän kuin positiivista. Ainoana poikkeuksena Sauli Niinistö, tasavallan presidentistä, kirjoitettiin pääasiassa positiivisesti. Mutta kävi siellä sitten ilmi sellaisia eroja, että esimerkiksi Marinin hallituksesta kirjoitettiin kaikkein useimmin negatiivisesti. Ja siis tämä ei nyt todista mun mielestä mihinkään suuntaan, mutta tällainen havainto niin tässä kävi ilmi. Joo. Ja mä käytin siis aineistona kirjassa, oli tosi hyvä analyysi. Mullahan siis kirja taas sitten enemmän mä käsittelen nimenomaan uutistekstejä ja nimenomaan niiden neutraliteettia. Ja siihen sitten vaikuttaa tietenkin se, että ketä haastatellaan. Että heti jos on neutraali uutinen, mutta haastellaan vain jotenkin niin kuin yhtä ajatusmaailmaa edustavia ihmisiä, niin sittenhän se lähtee painottumaan, ja se on mun mielestä vähän ongelma. Voitko antaa tästä joku esimerkki, onko mielessä? Joo, no esimerkki nyt tulee mieleen, kirjassa oli Yle Kajaanin tekemä artikkeli. Kajaanissa oli uusia muraaleja, seinämaalauksia, ja sitten oli haasteltu kahta ihmistä, jotka paheksuivat sitä, että ne muraalit olivat jotenkin niin kuin naisvastaisia, kun ne nyt sitten olivat, ja naisten edustus liian vähäinen. Ja sitten tosiaan nämä haastateltavat, ei kerrottu millä perusteella heidät oli valittu, mutta toinen oli taiteilija, toinen oli vihreiden joku aktiivi, nyt jos mä muistan oikein. Ja mä kiinnitin huomiota siihen, että mä menin Yle Kajaanin Facebook-sivulle, joka siis on hurja paikka, ja siellä oli jaettu tämä muraalitutkimus. Niin siellä oli siis 400 kommenttia, jossa kaikki sanoi, että nämä oli hienot muraalit, nämä oli upeat muraalit, näissä ei ole mitään vikaa. Niin tavallaan, että ne tyypit, jotka on poimittu, eihän ne edustaneet kajaanilaisten mielipiteitä muraalista. Ja se oli muutenkin hyvin tulkinnanvarasta. Mm. Että esimerkiksi kun oli Ukko Metso, niin se tulkittiin jotenkin niin kuin osoitukseksi, en tiedä, oliko se toksista maskuliinisuutta vai mitä se oli. Niin, mutta näinhän aika usein tapahtuu siis silleen, että uutinen tehdään vaikka siitä, että joku tyyppi tai kaksi tyyppiä on Twitterissä sanonut jotain, vaikka tämä kyseinen asia ei mahdollisesti edustakaan niin kuin koko Suomen mielipidettä tai edes enemmistöä. Eihän tavallaan se, että jos meidän pitäisi tehdä uutisia ainoastaan sellaisista asioista, joista
koko Suomi tai koko Kajaani on niin kuin jotain mieltä, niin eihän me voitaisiin tehdä puutisia oikeastaan ollenkaan ilman vaikka mielipidetutkimusta. Et ensin mielipidetutkimus kajaanilaisista muraaleista ja sen pohjalta sitten uutinen. Niin. No mutta toisaalta kyllä että näppituntumalla me tiedetään, että taiteilija ja vihreä kyllä saattaa olla aika samaa mieltä, että olisiko meidän pitänyt ottaa vaikka taiteilija ja persu kommentoimaan niitä. En mä tiedä, voi olla, että se persukin olisi ollut samaa mieltä, sitten se olisi ollut. Mutta tavallaan se, että just se haasteltavien valinta, pyritään ottaa vähän erilaiset ja niillä voi olla sama mielipide. En tiedä. Onko tässä semmoinen ilmiö havaittavissa, että yhteiskunnassa on tietysti, kun ajat muuttuu, arvot muuttuu ja kaikella tavalla ajatustavat ihmisillä muuttuu, niin ikään kuin sitten kussakin ajassa on sellaisia tiettyjä ajan henkiä ja sitten onko näin, että tämän ajan hengen mukaista puhetta tuotetaan mieluummin. Esimerkiksi todistustaakka on paljon pienempi silloin, kun se sanoo sen, mitä ikään kuin odotetaan, että naisia sorretaan, vaikka tässä tapauksessa, oliko se näin, niin se kuuluu asiaan, niin silloin tämä ei vaadi kovinkaan suurta todistustaakkaa. Mutta tästä niin. On erittäin hyvä esimerkki ihan tältä vuodelta, että jos tammikuussa ihminen oli sitä mieltä, että NATOon kannattaa liittyä, niin hänen tarvii kyllä tosi tarkkaan perustella sitä, ja hänen piti olla niin kuin hyvin, hyvin tiiviit ja asianmukaiset perustelut, koska hän ei ollut silloin enemmistössä. Mm. Ja sitten taas, jos toukokuussa ihminen on sitä mieltä, että NATOon ei pidä liittyä, niin hänellä pitää olla kyllä niin kuin todella tarkat perusteet ja niin kuin halu käydä pitkää debattia tästä samasta asiasta, mutta toiselta puolelta. Että kyllä, ehdottomasti sillä tavalla, että kun asenneympäristö muuttuu, niin myöskin niin kuin, tavat puhua muuttuu. Niin, eli hän on putinisti tässä vaiheessa sitten. Neuvostovastaisuus oli pahin mahdollinen leima, joskus aikoinaan. Nykyisin se on kääntynyt 180 astetta niin, että se on putinisti on pahin mahdollinen leima, mitä voi ihminen itsensä saada niin, tällä hetkellä. Jos tammikuussa Naton vastustaja oli normaali, niin toukokuussa samalla mielipiteellä on putinisti. Niin, mutta onko tämän journalismin ihanteen kannalta siis hyvä vai huono asia? Toteuttaako tämä sitä, mitä journalismilta halutaankin? Hyvä kysymys. Mä itse toivon, että me saataisiin just se näkemysten kirjo. Ja mä ymmärrän, että meillä on tilanteita, niin kuin nyt Ukrainan tilanteen myötä, niin kyllä meillä nyt on se tilanne. Mä ymmärrän, että kun mäkin olen vähän tämmöinen NATO-myönteinen ollut aina, niin mä ymmärrän, että on tosi vaikea lähteä perustelemaan nyt NATOa vastaan. Tai vaikkapa kritisoimaan jotain Ukrainan toimia, se on tosi vaikeaa. Enkä mä en itsekään osaisi uutisoida jotenkin siltä puolelta. Mutta aika harvoin meillä on yhteiskunnassa tällaisia tilanteita jotenkin, että meidän on niin vahva enemmistö jotain mieltä. Ja sitten silloin, kun on useita eri näkökulmia, just tavallaan vähän niin kuin polarisaation alkua, niin silloin mun mielestä on ihan erityisen tärkeää ottaa ne molemmat näkökannat huomioon, ennen kuin toisesta tulee jotenkin tosi massiivinen. Me ei tiedetä, kumpaan suuntaan se on kääntymässä. Niin tavallaan media ei saa vaikuttaa siihen. Tai jotenkin se mun ajattelumaailma. Suomessa on sillä on melko harvinainen historiallisesti ja myös globaalisti sellainen tilanne, että meillä toivotaan, että suuret tiedotusvälineet edustavat siis koko näkemyksen kirjoa ja erilaisia mielipiteitä. Kun sekä Suomen historiassa että tosi monissa muissa maissa, niin tilanne on silleen, että isot vaikka lehdet ovat avoimesti jonkin kannalla. Katsotaan vaikka Britanniaa, kuuluisa journalismin maa, niin siellähän isot lehdet avoimesti sanoo, että me ollaan Tory tai me ollaan Labour. Ja sitten kukaan ei ihmettele. Suomessa on samoin, että jos verkkouutiset nyt sattuu olemaan niin kuin kokoomuksen kannalla, niin eikä nyt kukaan sitä kauheasti kummastele, tai kansanuutiset pitää yllä niin kuin vasemmistolaisia näkemyksiä, niin sehän on niin kuin odotettavaakin. Mm. Ja Suomessahan sanomalehdistö on aikanaan suomen kielen sanomalehdistö siis syntynyt sillä tavalla, että erilaiset puolueet ja poliittiset näkemykset haluavat itselleen äänen kannattajan. Joten se tilanne, jossa nyt ollaan, eli että isoissa tiedotusvälineissä, että niiltä toivotaan A, neutraaliutta ja B, niin kuin mielipiteiden kirjoa, niin tämä ei ole helppo ja tämä ei ole kauhean vanha toive. Mm. Ja sitten mä itsekin miettinyt sitä, mä yllätyin ja tavallaan aika positiivisesti yllätyin, että julkisen sanan neuvostohan saa kaikkein vähiten kanteluita puoluelehdistä. Ihmisille on täysin ok, että verkkouutiset, kansanuutiset, demokraatti, ne tekee omaa juttuansa. Kun lippu on, tietyn värinen lippu on ylhäällä, niin se on kaikille fine. Ja mä oon kanssa miettinyt, että
että niin kuin huolehdinko mä turhaan tästä polarisaatiosta, että media polarisoituu. Että sitten vaan oleellisinta on se, että sitten se lippu nostetaan ylös. Ja sitten sanotaan, että meidän media, mikä se onkaan, niin se on nyt sitten vaikka liberaalin, kaupunkilaisen, vasemmistolaisen, ympäristötietoisen media. Ja sitten jos on sanottu ääneen, niin sitten siinä ei ole mitään ongelmaa. Tai joku talouslehti. Talouslehdistä me tiedetään, että ne on taas aika oikealla. Niin, tai tokihan vaikka joku Hesari, niin hehän ihan avoimesti on kyllä niin kuin arvoliberaali ollut jo siis perustamisestaan saakka. Että ei se, mm-hmm. että jos se tulee nyt jollekulle yllätyksenä, niin sitten kannattaa lukea tarkemmin, että millaista tiedotusta tai millaista tiedonkantajaa lukee. Ja sitten vaikka, että samalla tavalla he on ollut NATO-myönteisiä jo ihan tosi tosi pitkään. Että jos niin kuin vaikka sieltä havaitsee NATO-myönteisen pääkirjoituksen, niin se ei pidä tulla yllätyksenä, koska tästä ollaan niin kuin pidetty ääntä vaikka miten pitkään. Mutta pikemminkin, siis suoraan sanoen, mä oon kyllä siis yksiäänisyydestä huolissani pikemminkin kuin polarisaatiosta. Ja se liittyy siihen, että meiltä katoaa koko ajan, meiltä kuolee siis tiedotusvälineitä. Ja esimerkiksi monista maakunnista on kadonnut tai lopetettu siis maakunnan niin sanottu kakkoslehti. Ja usein näillä ykkös- ja kakkoslehdellä on historiallisesti ollut nimenomaan vähän eri painotukset, poliittiset painotukset, mutta sitten kun sieltä lähtee se toinen, niin, niin sitten sit jäljelle jää enää yksi, joka saattaa sitten siinä kohtaa vaikka muuttua neutraaliksi tai ainakin niin kuin nimellisesti neutraaliksi. Mutta siis mehän tarvittaisiin enemmän tiedotusvälineitä, jotta saadaan enemmän kirjoa, eikä välttämättä, tai siis se, että enemmän kirjoa yhden tiedotusvälineiden sisään on vain yksi osa ratkaisua. Mitä te olette mieltä Ylen roolista? Mähän olen tästä itse asiassa journalistinkin aikoinaan kirjoitin kolumnin, jotakuinkin sellaisen, että Ylen rahoitusta pitäisi pienentää. Mutta mitä te olette mieltä siitä, että niin valtavan iso osa koko mediakentästä on toimii julkisen rahan ja vieläpä verotusoikeuden turvin? No siis sekä Suomessa että tutkimusten mukaan myös kaikissa sellaisissa maissa, jossa on vahva yleisradio, niin yleisradio ja kaupallinen media sillä tavalla tukee toisiaan, että ihminen, joka menee Ylen sisältöjen pariin, niin todennäköisemmin kuluttaa myös kaupallista sisältöä. Ja sitten jos ei ole tämmöistä niin sanotusti ilmaista, toki ilmainen, tässä kaikki ymmärtävät, että verorahoilla kustannettua sisäänheittotuotetta, niin ihminen ei välttämättä myöskään hakeudu maksamaan. Mutta todennäköisin lehdestä tai sisällöstä maksava henkilö on sellainen henkilö, joka seuraa myös yleisradiota. Mun mielestä ehdottomasti Suomen kaltaisellekin pienelle mediamarkkinalle mahtuu, ja täällä siis todellakin kansalainen hyötyy siitä, että meillä on monenlaista mediaa, sekä yleisradioa valtion rahalla, että kaupallista mediaa yksityisellä rahalla. Ja tämmöinen niin kuin lukijan ja yleisön kannalta kaikkein paras tilanne on se, että on runsaasti erilaista kirjoa ja tarjontaa. Mutta voisiko olla mahdollista, että jos Ylen roolia, tämän julkisen rahan roolia pienennettäisiin, mä en tarkoita, että se pitää lopettaa, vaan sitä pienennettäisiin, niin voisiko se lisätä median diversiteettiä sillä logiikalla, että nyt kaupallisuus ja yleisön intressit ohjaa niitä sisältöjä enemmän? Silloin kun toimitaan verorahoilla ja julkisella rahalla, niin silloinhan ei varsinaisesti tarvitse suoraan välittää siitä, mitä yleisö tahtoo. Kirjoitetaan mitä halutaan, rahaa tulee joka tapauksessa. Mä itse mietin kanssa, että niin kuin mä kirjassa ajattelen niin, että nimenomaan yleisradio me tarvitaan, siis ehdottomasti, ja nimenomaan se uutispuoli ja uutistuotanto. Ja siinä me nyt tullaankin siihen, että kun me tehdään se verorahoilla, niin jotenkin yleisradion pitäisi heijastella sellaista tosi, vähän niin kuin yleistä mielipidettä, tosi vaikea määritellä, mikä se on. Mutta se tarkoittaa, että pitäisi olla jatkuvaa mielipidemittausta ja satunnaisotantaa, että tiedettäisiin, että jotta me edustaan varmasti koko sakkia. Ja mitä niitä pitäisi kyllä kysyä siis, että millaisia ohjelmia haluatte vai millaisia uutisia haluatte vai mitä siis täällä niin kuin kysyttäisiin? Siis ylipäätään mielipidettä siitä, mitä mieltä ihmiset on yhteiskunnasta, mikä on meidän vaikkapa demografinen jakauma ja tuottaa sisältöä myös niin kuin siitä näkökulmasta. Mä perustelen siis tässä sitä esimerkiksi, että Ylen kolumnistit. Mä yritin saada mun kirjaani tietoa Ylen kolumnistien nimilistaa. Mä yritin pyytää sitä, mutta he eivät suostuneet antamaan sitä.
kun mä olisin halunnut katsoa, että onko Ylen kolumnistit, aina väitetään, että siellä on niin tosi vasemmistopainottunutta ja semmoista niin feministipainottunutta, niin onko se totta? Mutta kun mulle ei annettu sitä, sitä feministilistaa, bloggaajalistaa, mulle sanottiin vaan, että tuolta löytyy kaikki. Eli mä olisin joutunut, mulla ei ollut aikaa tehdä sitä tutkimustyötä, mä olisin käynyt sen nettisivun läpi ja käynyt katsoa, että ketkä kaikki kirjoittaa. Mutta esimerkiksi, jos me todetaan, mulla ei ole nyt näppituntumalla, ihmiset väittää, että Ylen kolumnistit on 80% ehkä vasemmalla tai feministi, niin kuin intersektionaalisia feministejä, niin se ei kyllä edusta Suomen kansaa silloin. Okei, no, mutta siis tämähän on ihan mini osa Ylen toiminnasta, mutta mitä sä ajattelet, että pitäisikö sitten ruveta uutisoimaan jotenkin, että jos katsotaan, että no niin, kokoomuksella on 20% kannatus, niin miten sen niin kuin pitää siihen Ylen kokonaiskuvaan, että eihän niin kuin noi kolumnistit, nehän on yksi, anteeksi, Pieru Saharassa, mutta niin? Siis niin kuin, että ei millään pahalla kollega. Hyviä kolumnistia. Niin, mutta siis niin kuin laajemmin, että jos Yleisradion jotenkin tekemistä pitäisi ohjata se, että heidän pitäisi jatkuvasti niin kuin kysellä ihmisten mielipiteet asiasta tai toisesta, niin miten tämä niin kuin käytännössä toimii? Siis, mitä se tarkoittaa? Siis tämä on vaikea asia, mutta tähän selkeää ratkaisua. Mutta tällä hetkellä näyttää siltä, että tosi moni, yllättävän moni ihminen kokee, että Yle on jotenkin kallellaan nimenomaan ehkä vasemmistolaisuuteen ja feminismiin. Ja voi olla, että se ei ole totta. Voisiko olla, että kuitenkin tämä liittyy myös havainnoijan kuplaan, että koska kuitenkin on myös sellaisia näkemyksiä, että Yle on päinvastoin niin kuin oikeistolaisten niin kuin kertakaikkiaan tämmöinen pesäke, niin kauan kuin meillä ei nyt ole niin kuin tutkimusta siitä, että mitä pitää, ja joku Yle Radio Rovaniemi saattaa olla aika erilainen kuin vaikka joku Yle Loviisa, ja siis muuten, niin mun mielestä siis sellainen on vaan, se on vaan siis valheellista sanoa, että Yle on sitä tai tätä, jos meillä ei todellisuudessa ole mitään näkemystä. No kun tämän takia myös yritin saada esimerkiksi sitä kolumnistilistaa. Mutta se kolumnistilistalla ole mitään väliä. Se ei niin kuin, ei se heijasta mitään, kun se ei ole siis, se on Ylestä niin kuin niin mini osa, että se ehkä kiinnostaa niin kuin 500 ihmistä Twitterissä, mutta kun Ylehän on siis valtava on asia, josta esimerkiksi Ivan on runsaasti keskustellut, mutta se, että, ja nämä on kaikki vierailevia kolumnisteja, että siellä ei ole yhtään yleläistä niitä kirjoittamassa, ja he nimenomaan halusi sen näin, mutta antaakseen ääntä muutakin kuin Ylen toimittajille. Mutta mä ehdottomasti kannatan sitä, että tarkastellaan Yleä, mutta sitten pitää kyllä tarkastella koko Yleä, ja jengi ei edes ymmärrä, että mitä kaikkea siihen valtava liittyy, ja ympäri Suomea ja monella kielellä, ja siis se, että en tiedä, että ihan samalla tavalla voisi valittaa, että niin kuin saamelankieliset uutiset on kallellaan sinne tai tänne, kun et valittaa, että Ylen kolumnistit on kallellaan sinne tai tänne, ja ne voi olla kallellaan ihan eri suuntiin, ja niin kuin se balanssi, ja siis kaiken kaikkiaan. Mä saan kiittää sitä, ja tämä oli mun ongelma nimenomaan siksi, kun Yle on niin valtava, mutta sen takia mä kirjassa ehdotankin sitä, että ikään kuin sen takia jokainen yksittäinen uutissisältö pitäisi kehystää tosi tarkkaan, ikään kuin neutraalista, vähintään antaa linkkejä vähän niin kuin vastakkaisen puolen juttuihin. Se on tosi vaikea puhua mediasta, ja sitten koko yrittää sanoa, että tietenkin vain osassa ja näin. Mutta kyllä mä aika paljon kaivoin ilmiöitä, mistä mä oon huolissani. Että esimerkiksi, no otetaan vaikka Yle, yritätkö sä Ivan jotenkin saada suunvuoroa tässä välissä? Ei, kuuntele, antakaa puhukaa vaan, joo. Mutta siis, no esimerkiksi se, että kuinka media suhtautuu, nyt mä sanon media isossa kuvassa, Yle ja Hesari ehkä eniten, niin suhtautuu vaikka intersektionaaliseen feminismiin. Ja mähän itse olen siis, mä oon itse oikeistofeministi, mä kaipaan, että on feminismin kritiikkiä. Niin, että jos löytyy, tiedätkö, valtava määrä artikkeleita, missä aina kehystetään intersektionaalinen feminismi, joka on siis poliittinen aate, ja se kehystetään tosi hyväksi poliittiseksi aatteeksi. Ja sitten mä löysin Yleltä yhden artikkelin, missä kritisoitiin, se oli Kulttuuri Ykkönen, ja sitten sen jälkeen seuraavassa Kulttuuri Ykkösessä jo otettiinkin sitten feminismin puolustaja, joka sanoi, että tämä oli ihan väärin tehty koko juttu, missä kritisoitiin feminismiä. Saakko kiittää sitä? Että tämä mua huolestuttaa, jos Yle kehystää intersektionaalisen feminismin, eli poliittisen aatteen, ainoaksi oikeaksi tavaksi keskustella asioista. Niin, no siis se on varmastikin toimituksellinen valinta siinä mielessä, että hehän on varmaan myös valinneet, että vaikka vähemmistöjen puolustaminen on oikein, ja siksi se päättää, että me julkaistaan näitä
juttuja, joissa vaikka sanotaan, että homot on tasa-arvoisia, ja me ei julkaista itse asiassa kovinkaan paljon sellaisia juttuja, jos sanotaan, että homot ei ole tasa-arvoisia. Niin, koska se on selvä juttu, ei tässä mitään on kummaa. Niin, nimenomaan, niin. Että siis tämmöisiä valintoja toki tehdään. Niin. Mutta joo, siis mun mielestä siellä on tosi kiinnostavia huolia, jotka sitten pohdin, osa niistä huolista on selvästi sellaisia, että nämä tulevat nyt niin kuin yhdeltä laidalta poliittista näkemystä. Esimerkiksi hän kirjoitat pitkään siitä, kuinka media kohtelee Sanna Marinia aivan liian kiltisti ja fanittaa Sanna Marinia. Jos se on yksi jakso. Niin, kuin, niin, se, joo. Niin, joka tässä tietenkin niin kuin viime viikkojen tapahtumien valossa vaikuttaa ehkä... Media skarppasi! Ai nyt sitten skarppasi. No siis joka tapauksessa, mutta tämä on semmoinen polarisoitunut mielipide, josta osa on sitä mieltä, että tota, media kohtelee Sanna Marinia aivan liian kiltisti ja fanittaa sitä, kuten kirjoitat kirjassasi, kun taas sitten osa on sitä mieltä, että päinvastoin media kohtelee Sanna Marinia tosi epäreilusti ja niin kuin aivan kohtuuttomasti. Ja tämä on mielestäni... Niin kuin, se, että tämä on siis mielipidekysymys, tämä ei ole, niin kuin, näen huolesi, mutta sanotaan, että se on yhden laidan huoli ja toisella laidalla on sitten taas ihan toisenlainen huoli. Mitä te sanotte tämmöiseen väitteeseen? Mä olen siis kuullut tämän tuolla toimittajapiireissä. Usein sanotaan, että puhutaan vastuullisesta journalismista ja sitten vastuulla, niin kuin minä sen ymmärrän, tarkoitetaan monesti ikään kuin tämmöistä seurausten miettimistä. Et jos meillä on tässä tietoa, joka olisi yhteiskunnallisesti merkittävää, ja se on myös totta, niin kuitenkin joudutaan samaan aikaan miettimään niitä seurauksia, joita tämän tiedon julkaisemisella on. Ja jos ne tiedon seuraukset on jollain tavalla huonoja, niin sen julkaiseminen saattaakin yhtäkkiä olla vastuutonta. Niin onko medialla mitään vastuuta sen jälkeen, jos se tulee siihen lopputulokseen, että tässä, tämä tieto on totta ja se on relevanttia, me julkaisemme se, mitä ikinä siitä seuraa, kansannousu, mellakoita, jossa kuolee 1000 ihmistä, onko media mitenkään vastuussa sellaisesta? Meillä on vastuuta monella tapaa. Ensinnäkin meillä on vastuu meidän haastateltaville sillä tavalla, että jos mä haastattelen jotakuta ja vaikka tiedän, että tästä haastattelusta saattaa tulla hänelle, jos hän on joku ihan tavis, saattaa tulla niin kuin hirvittävät seuraukset, niin mun velvollisuus vastuullisena journalistina on kertoa hänelle, että sitten kun tämä julkaistaan, niin saattaa olla, että joudut varautumaan tällaisia asioihin. No sitten toinen on, meillä on vastuu meidän lähteille, että se, että jos me luvataan jollekulle lähteelle vaikka lähdesuoja, niin meidän on pidettävä kiinni siitä suojasta, koska muuten tämä ala ei voi toimia. Meillä on vastuu tietenkin siitä, että se mitä me julkaistaan on totta, näin. Mutta sitten mä en näe, että journalismilla on esimerkiksi vastuu yhteiskuntarauhasta. Et voi olla, että me esimerkiksi joudutaan julkaisemaan jotain sellaista, mikä ihmisten on tosi tärkeä saada tietää, ja sitten he kuitenkin suuttuu siitä ja ryhtyy vaikka mellakoimaan. Mutta se ei saa, niin kuin mellakan pelko ei voi estää meitä julkaisemasta jotain tärkeää asiaa. Ja sitten tietenkin se harkinta tulee siinä kohtaa, että mikä on tärkeää ja mikä on, ja tietenkin mitä tudenarempi asia, niin sitä tarkemmin se täytyy lähteistä ja sitä tarkemmin se täytyy olla varmistettu ja uudelleen varmistettu ja vielä kerran varmistettu. Mutta sellaista vastuuta, että julkaisemme artikkelin ja siitä aiheutuu mellakka, niin se ei saa estää julkaisua. Joo, mitä mä heitän tähän vielä yhden sellaisen havainnon, jonka, vai oliko Katleenalla tähän, sulla oli joku ajatus vielä tähän, sano vaan. Joo, siis tämä on semmoinen asia, mikä on ihan halvatun vaikea. Siis mä oon tosi kiitollinen, että mä en joudu olemaan journalisti, koska ihan todella vaikea päättää. Esimerkkinä mä käytän sitä, että aikanaan silloin, kun Marilyn Monroe oli tehnyt itsemurhan asiahan tai kuoli unilääkkeisiin, asia uutisoitiin laajasti ja sehän lisäsi siis nuorten naisten unilääkekuolemia. Ja sitten sen jälkeen on ilmeisesti vähän todettu just se, että esimerkiksi just väkivallan tekoja, itsemurhia, tällaisia, niitä ei kuvata kovin tarkasti, jotta ei synny tämmöistä copycat-ilmiötä, joka suuntautuu itseen tai toisiin. Ja mä ymmärrän, mun mielestä se on tosi vastuullinen ratkaisu. Mutta just tämä. Mä olisin aivan kykenemätön päättämään, missä menee se raja. Kyllä, esimerkiksi me nähdään, että jos vaikka siitä uutisoidaan, tai näin VR meille kertoo, että
jos uutisoidaan siitä, että joku on hypännyt junan alle, niin todennäköisyys, että seuraavien viikkojen aikana lisää ihmisiä hyppii junan alle, niin on suurempi. Joo. Ja sen takia esimerkiksi VR pyytää, että voitteko olla uutisoimatta näistä niin kuin junan alle hyppäämisen itsemurhatavasta. Ja sitten se täytyy miettiä, että siis eihän se sitten lopulta, niin kuin, yhteiskunta on epäonnistunut tosi monessa muussa asiassa aikaisemmin. Mm. Että jos se uutinen siitä, että joku toinen, joku random henkilö, jota ei niin kuin edes tunne, on hypännyt junan alle, niin jos se saa jonkun toisenkin hyppäämään junan alle, niin sanotaanko, että moka ei välttämättä tapahdu siinä kohtaa, vaan jossain ihan tosi paljon aikaisemmin. No mitä te sanotte tähän, toteutuuko Suomessa tällainen journalistinen periaate, minkä Maria tässä kuvasi, että vaikka olisi kuinka tulen arkaa ja kuinka epämiellyttävää ihmisten mielestä, mitä tahansa voikaan olla sellaista, jossa tulisi mieleen, että tämä olisi kenties parempi olla sanomatta, niin se kuitenkin julkaistaan. Niin toteutuuko tämä? Vaikea sanoa, kun ei tiedä, mitä jätetään julkaisematta. Jos mä omasta urastani mietin, niin no ei kyllä niin kuin mellakaan pelossa ole koskaan. Ei mulla aika kollegoilla ainakaan niin, että tietäisin, niin jäänyt mitään julkaisematta. Yksi semmoinen epäily, mikä liittyy tähän, on maahanmuutto. Eli ajatus on, että moni ajattelee tuolla, että maahanmuuttoon liittyviä kysymyksiä jollain tavalla pimitetään tai niitä pehmitellään, neutralisoidaan niitä, eikä ihan brutaalisti kerrota totuutta, koska ajatellaan, että on tämmöinen jonkunlainen vastuu siitä asiasta, suurempi vastuu kuin vain sen totuuden kertominen. Siis mä tunnistan ainakin, että mä olisin paljon nössömpi päätoimittaja. Et mä itse just miettisin sitä, että uskaltaisinko mä uutista vaikka uutisoida, jos on vaikka jokin rikosta, ehkä rikosten sarja, missä sit tekijänä ei ole, mitä nyt sitten kantasuomalainen tarkoittaakaan, mutta tekijänä ei ole kantasuomalainen. Koska siinä on se riski, että sitten se lisää rasistisia viharikoksia. Ja mä oikeasti miettisin sitä, että niin kuin mitä mä tekisin. Ja tästä mä kirjassakin puhun, että senhän takia julkaistaan enemmänkin rikostilastoja, jossa sitten nähdään, jos nähdään yliedustuksia, aliedustuksia erilaisiin demografisiin ryhmiin. Mutta tilasto ei ole niin iholle tuleva kuin se ikään kuin se rikos tai just itsemurha junan alle. Niin mä olisin varmaan nössömpi. Että. Niin, no siis journalistin ohjeessa sanotaan, että ihmisen tiettyjä ominaisuuksia, joista yksi on etnisyys, ei pidä turhaan tuoda esille. Mm. Eli jos se on olennainen osa, niin sitten se pitää kertoa. Jos se on epäolennainen asia, niin sitten ei tietenkään ei saa kertoa. Mm. Ja moni on varmaan kaikenlaista mieltä maahanmuuttajista. Ja sen takia myös maahanmuuttajia koskevasta uutisoinnista. Todellisuudessa, jos me nyt haluttaisiin niin kuin ruveta vaikka syyttelemään ja katsoa yliedustusta, niin meidän pitäisi ruveta katsoa, että kuka on meillä niin kuin kaikkein yliedustetuin porukka niin kuin käytännössä kaikessa rikollisuudessa, no miehet. Ja silti jotenkin emme silti kauheasti toivo sellaista keskustelua vaikka mediaan tai someen, että no mitäs meidän pitäisi nyt näitä niin kuin miehiä niin kuin suitsia, tai pitäisikö miehille laittaa jotain, niin kuin, että ei saa mennä 6 jälkeen illalla ulos, tai mitään tällaisia. Niin kuin, tämähän on aika monella miehellä kotona kyllä se sääntö, että ei saa mennä. No mä en tiedä, millaisissa suhteissa sä oot, mutta kauhean hyvissä suhteissa ei ole näin. Mutta se on jälleen, että jos itsellä on niin kuin vakavia, vahvoja tunteita koskien vaikka maahanmuuttajia, niin sitten saattaa katsoa uutisointia ehkä siitä omasta näkökulmasta ja nähdä siellä semmoista biasta, mitä siellä ei välttämättä ole. Ja sitten taas, jos nyt alettaisiin vaikka suuresti laajalti kirjoittaa siitä, että kuinka miehet tekee rikoksia ja miehet niin kuin on väkivaltaisia, miehet sitä, miehet tätä. Niin kuin, noistakin on kyllä kirjoitettu. Mikä kyllä pitää paikkansa, siis totta kai. Ei siinä mitään, tilastothan tämän osoittaa ihan selkeästi, mutta et onko se sitten reilua, onko se niin kuin hyödyllistä, onko se itse asiassa, antaako se todellisen kuvan
ja niin kuin ketä tämä hyödyttää, hyödyttääkö tämä lukijaa, ketä tämä hyödyttää. Mutta eikö tässä pitänyt nimenomaan kysyä ainoastaan, että onko tämä relevanttia, onko tämä totta? Niin, me ei mietitä sen enempää, niin. Me julkaistaan se tieto. Niin, no, mutta relevanttia ja totta on jo eri asia, koska siis moni asia on totta, mutta se ei ole kauhean tärkeää tai relevanttia. Että nämä ei ole sama asia. Ja tämä relevanttiuskin on vielä se, että sit, kun se on vielä niin kuin vähän henkilökohtaistakin välillä, että mikä on kenenkin mielestä relevanttia. No nimenomaan kyllä. Että, mutta esimerkiksi silloin, kun nämä todella vakavat, todella surulliset Oulun seksuaalirikossarja, niin siellähän sitten jo niin kuin ikään kuin puhuttiin tuntomerkeistä, ihan siis poliisi halusi varoittaa ja näin. Ja siellä se mun mielestä oli relevanttia, koska niin, se oli sitten jo isompi ilmiö. Just näin, kyllä, ehdottomasti. Mutta eikö Britanniassa tullut esiin tämä vastaavan tyyppinen grooming-rinki paljon suurempi vaan, ja käsittääkseni siellä sitä oli peitelty ihan viranomaistasolta saakka, että se oli ainoastaan sitten journalistien asia. Journalistihan se lopulta sitten itse asiassa paljasti tämän koko grooming-ringin siellä. Joo, siellä hänelle ilmeisesti oli. Hänelle eroa sen jälkeen, mutta joka tapauksessa. Joo, mä en seuraan sitä keissiä tarkasti, mutta siellä ilmeisesti oli tällä lailla, että oli aika vakavakin peittely. Joo. Peittelyyritys sitten viranomaisten puolelta. Mä kysyn lopuksi vielä tämmöisen, tai oikeastaan kysymystä on väite, ja sitten toivon, että kommentoitte siihen jotenkin. Tämä liittyy vaihtoehtomedioihin, eli tämän tyyppisiin kuin vaikka on partisaani.com tai MV-lehti oli tällä, no, itse asiassa toimiko se vieläkin, ja kansalainen.fi on, kaikenlaisia vaihtoehtomedioita on. Ja niin suhtaudutaan aika usein sillä tavalla, että se on roskajournalismia ja valheellista ja kaikkea sitä. Ja mä oon itse ajatellut sen näin, että se on... Niiden uutiskriteerit on löyhemmät, eli koska niillä ei ole samankaltaista velvollisuutta ikään kuin tarkastaa ihan loppuun saakka kaikkea, niitä kauheasti haittaa. Tai puhua totta. Tai... Niin, niitä kauheasti haittaa, jos silloin tulee huteja. Se on, siis, ne ei ole niin tarkkoja siitä, että onko tuo justiinsa oikein vai ei. Kyllähän ihan vastuullisillakin, Hesarissakin tulee virheitä. Ja siellä tulee vaan virheitä enemmän, koska se tarkistusprosessi ei ole viimeiseen saakka hiottu siellä. Jos sitä on. Mutta se samalla tarkoittaa sitä, että he ottavat paljon suurempia riskejä. Eli he kertovat asioista ilman niin suurta sordiinoa kuin jossain muualla tehdään. Ja toisinaan se tuottaa täysosumia. Se tuottaa sellaisia jackpotteja, mihin jossain muualla ei olisi kyetty. Ja tällä tavalla ne onnistuu nostamaan sitten esille ihan oikeita yhteiskunnallisia ongelmia tai asioita. Olkoonkin, että siellä joukossa on usein sitten myös vääristynyttä, liioteltua, mitä hyvänsä sellaista tietoa. Niin näettekö, että niillä on tämmöinen arvo? Tarkoitatko, että sokeakin kana toisinaan löytää jyvän? Kyllä. No joo, mutta tämä kana myös siis tarkoitushakuisesti valehtelee, mustamaalaa ja toimii siis moraalittomasti. Et totta kai näin voi tehdä. Mutta ei kaikki. Ei. Mutta et siis se, että onko tämä luotettava Ylen ylipäätään, niin ei tietenkään ole. Mutta ehkä lukijat eivät etsi siltä tarkistettuja tietoja, vaan mielipiteitä ja jotain, joka heidän omaa maailmankuvaansa tukee, vaikka sitten joskus valheellisilla väitteillä. Mutta se, mikä yleensä kun tarkastellaan tai tutkitaan vaihtoehtomediaa, niin havaitaan, että sellaista syntyy silloin, kun ihmisillä on vahvoja mielipiteitä, joista he eivät löydä kaikupohjaa nimenomaan valtamediasta. Ja se tarkoittaa, että jos ihminen on vaikka rokotevastainen ja hän ei löydä valtamediasta rokotevastaista sisältöä, joka vastaa hänen omaa näkemystään, niin sitten hän joko kääntyy vaihtoehtomedian puoleen tai sitten jopa perustaa sellaisen itse. Ja tällaisia niin kuin, no en nyt sano puutteita, mutta tällaisia niin kuin taskuja täyttämään syntyy vaihtoehtomediaa. Mutta tätä vastaan kamppaillakseen mun mielestä valtamedia ei silti voi ryhtyä kirjoittamaan rokotevastaisia juttuja, jos ne ei ole totta. Eli se niin kuin, että tämmöinen tarve on, ei tarkoita, että valtamedian pitää siihen tällä tavalla vastata, eikä se voi vastata. Mutta kysyn tähän siis, tämä rokotevastaisuus onkin hyvä esimerkki siinä mielessä, että sehän on loppujen lopuksi itsemääräämisoikeuden piiriin kuuluva asia. Eli otatko rokotteen vai etkö? Niin kauan kuin valtio ei saada rokotteita pakollisiksi, niin se on ihmiselle samanlainen vapaa valinta kuin on se
syönkö aamiaista vai en. Ja nyt jos meillä on ihmisiä, jotka valitsevat olla ottamatta rokotetta, niin millä perusteella se on yhtään sen huonompi valinta kuin valita olla rokote, kuin valita ottaa rokote muuta kuin terveysviranomaisen suosituksen näkökulmasta? Tämä on mielenkiintoinen keskustelu. Haluatko puhua tästä asiasta? Haluatko puhua rokotteesta tässä keskustelussa? Tarkoitan tällä sitä, että tämä tasku niistä ihmisistä, jotka olivat niin sanotusti rokotevastaisia, eli valitsivat olla ottamatta rokotteen, niin eikö heidän äänensä olisi kuulunut myös yhtä lailla mediaan niin kuin rokotemyönteistenkin, eli niiden, jotka ottavat sen rokotteen? Kun sanon rokotevastainen, tarkoitan ihmisiä, jotka esimerkiksi levittää sellaisia epätotuuksia näistä rokotteista. Rokotteessa on mikrosiruja tyyppistä tavaraa. Ymmärsin väärin, selvä. Joo, mä itse näen kanssa sillä lailla, että mä olen itse tämmöinen rokotusmyönteinen, jotenkin vähän tykkään kovasti tieteestä, minussa on sellainen vika. Mutta mä itse näen, että se mitä media olisi voinut tehdä, ja paljon tekikin, oli se, että lähtee purkaan auki niitä pelkoja, että mikä siinä on, minkä takia tämä ei ole vaarallinen, minkä takia tämä kannattaa ottaa. Ja jokainen artikkeli, ehkä kolumni enemmänkin, jossa naureskellaan sille, että joku on tyhmä ja ei ota rokotetta, niin se on tosi vaarallinen valinta. Kysyn tähän väliin, että miksi median pitäisi sanoa, mikä kannattaa tai ei? Eikö se ole siis nimenomaan, tässä on puhutaan lääketieteellisestä interventiosta ikään kuin, ja niin kauan kun se on itse ihmisen itsemääräämisoikeuden piirissä tai sitten toisaalta lääkärin suositus, niin miksi media olisi se taho, jonka pitää kertoa, mikä kannattaa tai ei kannata? Siis mediahan tässä kertoo maailman parhaiden asiantuntijoiden mielipidettä. Et eihän media sano, että nyt me mediana olemme tätä mieltä, vaan me sanomme, että tämä asiantuntija tässä on tätä mieltä. Et eihän se ole se median muodostama, vaan tai se on sen asiantuntijan. Tai terveysviranomaiset. No sekin toisinaan, mutta et siis mediahan ei siteeraa itseään näissä, vaan siteeraa asiantuntijatahoja. Ja muutenkin, kyllä mä itse näen, että median tehtävänä on kertoa sitä, mitä tieteessä tapahtuu, että just se, että tämä rokote auttaa tässä ja tässä, samalla lailla kuin esimerkiksi, että päivittäinen liikunta pitää sinut hyvässä kunnossa, siis kun on kuitenkin tällaisia tosiasioita. Mutta just jos miettii tätä näin, kun sä puhut näistä taskuista tai tyhjiöistä, jotka täyttyy sitten tämmöisillä vaihtoehto-maallikko-vastamedioilla, niin kyllä mä näen, että se niiden lukijakunta jotenkin pitää ottaa huomioon ja edes sillä tasolla, että ei naureta niille. Okei, hei, kiitoksia tästä. Tässähän päästiin jopa debattiinkin välillä, mikä oli aika hyvä, että tämän ohjelman nimen mukaisesti. Niin noudatamme ohjeet. Joo, se oli oikein hyvä. Hei, kiitos tästä ja me palataan taas. Kiitos.